Hyvät yrittäjät, minulla on elinkeinoministerinä ilo ja kunnia toivottaa teille koko valtioneuvoston puolesta hyvää yrittäjän päivää. Te olette Suomen elinvoiman kivijalka ja perusta. Ilman teitä ei olisi mitään siitä hyvinvoinnista, josta Suomi tunnetaan. Te otatte taloudellisen riskin omaan laskuunne, mutta teidän menestyessänne menestyy koko isänmaa. Te viime kädessä rahoitatte kaiken sen, josta koko yhteiskunta saa nauttia. Teille ja teidän uutteruudellenne kuuluu kiitos siitä, että Suomi on niin hyvä maa kuin mitä se on. Te ansaitsette osaksenne paljon enemmän arvostusta kuin mitä teille usein muistetaan antaa. Suomen hallitus tiedostaa teidän roolinne kansakunnan taloudellisena moottorina täysimääräisesti. Siksi haluamme edistää yrittäjyyttä ja yritysten toimintaedellytyksiä lukuisin eri politiikkatoimenpitein. Pyrkimyksemme on luoda entistä kilpailukykyisempi Suomi, joka on yrityksille houkutteleva ja kilpailukykyinen toimintaympäristö uudistua, investoida, kasvaa ja työllistää. Tämä perusajatus ohjaa kaikkea hallituksen toimintaa. Hyvät yrittäjät, tätä yrittäjän päivää olemme halunneet juhlistaa valtioneuvoston yrittäjyyden periaatepäätöksellä, joka on annettu tänään esittelystäni valtioneuvoston yleisistunnossa. Kyseessä on voimassa olleen viime hallituskaudella annetun periaatepäätöksen päivittäminen nykyisen hallitusohjelman mukaiseksi yli hallituskausien. Periaatepäätös kokoaa yhteen Suomen päämäärät ja tavoitteet yrittäjyyden edistämisessä. Noihin päämääriin ja tavoitteisiin hallitus ja ministeriöt sitoutuvat yhdessä. Periaatepäätöksen pääsisältöalueet ovat yritysten uudistuminen, kasvu ja kansainvälistyminen, osaaminen ja osaavan työvoiman saatavuus sekä toimivat markkinat. Päivitys sisältää näille 3 pääsisältöalueelle yhteensä 19 toimenpide-ehdotusta erityisenä painopistealueena PK-yrittäjyys. Hyvät yrittäjät ja yrittäjyyden ystävät, yrittäjyyden periaatepäätöksen päivitystyöhön on osallistunut laaja joukko eri toimijoita. Myös osa teistä osallistui valmisteluun sen osana toteutetun avoimen lausuntokierroksen kautta. Kiitän kaikkia työhön eri tavoin osallistuneita. Tehkäämme Suomesta maa, jossa joka ikinen päivä on yrittäjän päivä. Maa, jossa te saatte vuoden jokaisena päivänä ansaitsemanne kiitoksen siitä, että pidätte tämän maan liikkeessä.